Thank you.
siirrytään 60-luvulle aikaan, jolloin käsitettä progressiivinen rock ei ollut vielä keksitty, mutta oli bändejä, jotka tekivät hyvin progressiivista musiikkia silloin. Tässä yksi hienoimpia esimerkkejä tästä. Harder.
Ja koska sä olit niin kiltti, että me vedetään tää biisi, niin sä saat nyt spiikkaa sen, koska hyvä, että täällä on paljon sairaalahenkilökuntaa. Laitetaan sieltä Suomen Rockin alkuhämäristä vielä yksi kappale, johon Mika halusi laulaa. Koska täällä on osuva nimi mulle. Tän nimi on Luulo Sairas. Ottakaa höpötupakka ja rentoutukaa. Vapauttakaa itsenne. Ooh.